käy, kamera käy. Kari käy, treffeillä. Mä olen suklaapotukka pippurilla. Se ei, meidän treffimenestystä se ei auta, kun mä suklaistan housuni ennen tapaamista. Se on totta, se on totta. Totta, totta. Noni. Jälle yhteenvetoa sitten. Tulee täältä näin ja... Mitäs meillä nyt on ollut? Profiili pistettiin eilen pystyyn. Yeah. Karit ei muista nämmösiä pikkujuttuja. Yeah. 7 aikaa. Karit elää hetkessä. Karit elää ihan hetkessä. Liian lyhyessä hetkessä. Yeah. Karien liekki palaa nopeata. Karit pisti 7 Tinder-profiilin pystyyn, vaikkei karit niin ajan päälle jo. Naisten päälle karit kyllä tosiaan on. Joo, ja osuma on tullut ihan kivastikin. Kiitos vaan kummankin Karin puolesta. Karit kiittää. Meillä on 2 pientä sydäntä, mutta yhdessä se on iso. Sydän, siis. Ja Karit on saanut niin kuin 40 matsia tässä oikein mukavilta ihmisiltä tullut hyviä. Aivan, täällähän on näitä vaikka kuinka paljon vielä näitä vastailtuja. Täällä on 50 ihmistä nyt rakastaa kareilua, joten elämä vaatii hieman Karia. Täällä niin parhaita kommentteja, mitä me ollaan täältä kaivettu. Nämä olisi tietysti voinut kaivaa esiin, mutta onneksi on leikkauksen ihmeellinen maailma. Sanotaan, no niin joo. Lempinimi Latsi sanoo, mitä vittua? Tämä on ollut kyllä paras ikinä. Täällä Karit, kuuleeko Latsit? Huonosti kun repesin niin totaalisesti. Hahaha, Karit punastelee, vastaa Karit. Yritän, mutta teen parhani, mutta ratkeaa uudestaan. Karit vastaa, älä sitten katso tätä giffiä. Ja se giffi on tässä. En uskalla, jos totta puhutaan. Mikä teidän visio on? Me olemme komediaryhmä Testikolors, että teemme sketsiksi 2 Karia profiilin. Pointti oli viihdyttää täällä Tinderissä ja sitten YouTubessa meidän kanavalla, Karien kustannuksella, ja alleviivataan, ei matchien. Emme missään nimessä julkaise kenenkään naamoja eikä tietoja ilman lupaa. Karit for life. Voi luoja, että teillä leikkaa. Epämääräinen hymiö. Okei. Okay. Haha, tai sitten ei, mutta kiitos Latsi. Vatsalihakset sai sitten kyytiä tälle illalle. Miten teihin on suhtauduttu? Kaiken näköistä täällä on nähty, mutta tämä on paras kyllä. Kyllä kareihin on suhtauduttu järjettävän positiivisesti. Ihmiset kaipaa hieman kareja elämänsä aallokkoon. Sitten mennään... Juuri näin. Missäs niitä... Vähän kytemmälle... Täällähän se oli. Joo. Sitten kävi tämmöiseen Karit ei ole tottunut. Mutta jos Kari, sä voisit ottaa tässä näin otteen, niin kuudellaan. Tässä on Heippa Karit. Keitäs te ootte? Tai no mitä hemmetissä mä nyt kyselen, ootte selkeästi kareja. Mut kertokas nyt ihmeessä jotain. Elikäs, joo. Päivän paras kommentti. Olet selkeästi valmis karisuhteeseen. No da, en ole ikinä ollut karisuhteessa. Onko olemassa myös onko olemassa myös kariseksuaalisuus? Okei. Okay. Okay. Nää on näitä. Kuinka paljon me näitä luetaan? Mä luetaan tämä. Tässä oli aika hyvä, kun tää rupes eskaloituun ihan kivasti. Antaa mennä vaan. Okei. Okay. By the way, olinko ainoa kommentoija vai pitääkö ottaa ylpeämpi asenne? Et ollut Karin kanssa ei tarvitse olla vakava. Ollaan komediaryhmä Testicolors, bla bla bla, bla bla bla. Mikä tossa nyt oli äskenkin? Eikö sama? Ei, ihan. Mut joo. Hashtag pettymys. Okay. No, hashtag pettymys. Etteikö te olekaan kareja? No, ollaan me nyt jumalauta kareja. Jumalauta, keikö se nyt näy? Mm. Kareja tässä ollaan. Okei. Okay. Tämä skippaa. Okei. Okay. Haluatteko kertoa tarkemmin, mikä tämän jutun pointti on? Vaikuttaa hauskalta, mutta oikeasti vähän pettymys, kun ette olekaan oikeasti mitään kimppaa etsimässä. No, niin. Ei me olla. Me ei karite johdasmielisiä suuntaan näitä. Jeps. Eli jutun pointti oli siis viihdyttää täällä Tinderissä ja sitten YouTubessa meidän kanavalla. Karien kustannuksella. Alleviivattuna. Ei matchien. Joo. Kyllä. Karit ovat erittäin otettuja mahdollisesta kimpasta. Tässä vielä parhaat. No joo. No hemmetti, ihan sika hyvä läppä. Piristi kyllä päivää, ja siis itse en ole kimppaa etsimässä, vaan ihan normisuhdetta, mutta ehkä tuollaisten karjujen kanssa olisin tehnyt poikkeuksen. Kiitos K. Ihanaa. Ai ai. Sydän piristi ehdottomasti meidänkin päivää. Hyvää onnea Tinder-metsälle K. Sitten mennään seuraavaan.
mahtavasti porukkaa reagoinut. Ja meillä todellakaan, halutaan nyt alleviivata, että täällä ei olla kenenkään kustannuksia. Me ollaan kerrottu, että me höpsöillään ja plus ihmiset on täällä 100-prosenttisesti naurannut tälle jutulle. Ja jotkut olisi halunnut Karia niin kuin jäätelövoileivän molemmille puolille, jolloin tämä makea olisi ollut keskellä. Mutta Kari ei tällaisiin ainakaan vielä ole. Täällä ollaan ihania, kyllä, juu. Missä fantastista, missä olette piilotelleet kaikki nämä karittavat vuodet? Ja karittavat lemmen suurlähettiläitä vastattu takaisin. Kaksi Karia, kaksi samaa kommenttia. Opit heti Karin teille. Sitten menemme katsotaan, mitä täältä löytyy. Oliko täällä? Hymyä huulilla. Saattaa perehtyä kanavaan, kiitos. Ja sitten tämän nimi varmaan voidaanko tätä julkaista? Eikä me sanota tätäkään, mutta joka tapauksessa ehdotimme tälle käyttäjälle karisuhdetta. Vesisilmäiset naurut, joka on tietysti vähän itsetunnollinen loukkaus. Karit olivat karisuhdetta vailla. Ja jostain syystä meitä on täällä vakavissaan, joka on todella kummaa. Rakkauden suurlähettiläät ovat hieman ihmeissään. Mutta tässä etsitään yli 190 senttimetristä miestä. Ja kyllä olemme 3 metriä 65 senttiä pitkiä yhdessä, joten tämäkin päättyy ihan loistava. Hyvin te vedätte ja jonkinnäköistä vettä vuotavia palloja. Tässä on niin kuin naamat irvissä, joten näyttää hymyltä ja naurulta. Tästä on ihan tuoreeltaan. Parit tässä kertoo, että tästä ei voinut olla tykkäämättä, joka tietysti mairittelee Kareja ja sivelee heidän itsetuntoonsa, vaikka Karit nyt Narniasta kotoisin olevatkin. Vastaillaanko me saman tien tässä? Vastaillaan näin, tässä näin. Karit kiittää. Kiitos, Karit. Olisitpa Kaarit. Mitä helvettiä nyt taas? Ja tollanen vähän kippurassa oleva nauruhymiö. Eikö pakettiin kuulu tuota kolmatta parrakasta tyyppiä, joka YouTube-videoilla? Täällä! Karikasta huomenta. Kolmas Kari ei ehtinyt profiilin luontiin, mutta kuuluu kyllä yllätyksenä pakettiin. Okei. Okay. Oh. No sehän. Piste. Ja mitä paketin tarjontaa sitten varsinaisesti kuuluu? Okei. Okay. Tosta vaan toi vaan ja sitten toi. Yritämme tässä karistaa kesäkiloja. Ja sitten disclaimeri siitä, että ei me taas että ollaanko mediaryhmä. Pälä. Joo. Elikäs joo. No viihdyttäähän tämä. Ja mikä tarjous? Yksi siivoaa vessan, yksi lepertelee ja sit jos sais vielä sen kolmannen. Ui! Tämä järjestyy. Karit ovat mielihyvän suurlähettiläitä. Tavoitteena me ollaan Arttu plus 5 Karia. Ehdottomasti tähän mennessä paras profiili. Kaikkiin tarpeisiin. Kiitos L. Yes. Tässä mahtava kommentti täytyy sanoa. Kyllä, L. Paras kommentti tähän mennessä. Arttu plus 5 Karia, nauruhymiö. Muhun niin uppoo nämä huonot jutut. Tällainen hikihymiö. Mut ei 6 varmaan enää uppois. Pisteet kotiin, L. Kiitos, L. Kiitos. Jatketaan tästä. Okei, elikkä sitä olisi niin kuin tarkoitus jatkua sitten, että kyseltäisiin täällä sitten seuraavaksi treffiseuraa. Ja tällainen sitten lähtisi tästä immeisille. Voiks mä? Lue sen. Karit haluaisi viedä sinut treffeille ja suostumuksellasi kuvaisimme kahden Karin treffi. Olemme herrasmiehiä ja haluamme aidosti järjestää sinun hyvät ja hauskat treffit. Ajattelimme, jos veisimme sinut katsomaan nähtävyyksiä piknikille ja järjestäisimme treffien lopuksi pienen yllätyksen. Se on katsojillekin tulee yllätyksenä sitten, mikä tää on. Mutta ei mitään. En paljasta yhtään mitään. Joo, ei. Lopuksi saatamme, emme siis saata viedä häntä kotiin, vaan saatamme hänen kotiin tai järjestämme hänelle kyydin halutessaan. Treffikoste julkaistaan kanavalla Testicolors riippuen suostumuksestasi. Treffikumppanimme saa nähdä videon ennen kuin se julkaistaan. Sinun ei tarvitse muuta kuin nauttia Karin jakamattomasta huomiosta, joka on sinänsä vähän paradoksaalinen, koska Karin huomio on jaettu, koska Karea on 2. Ja Karien kanssa ei tällä ole vakava. Ja jos joku teistä tietää jonkun, joka haluaa lähteä Karien kanssa ulos, niin Karit lähtee. Joo. Karit tarjoaa. Ehdotuksia otetaan vastaan. Kiitos huomiosta. Kiitos tytöille kaikille
täällä Tinderissä, joka on ottanut teitä, on tosiaan Huurumykke. Huurumykke tota noin siinä nähden, että mä ajattelin, että Karit saa raportoinnin ja profiilin poiston ja vihaa, mutta täällä ollaan oltu enemmänkin kuin positiivisesti vastaanotettu ja nautittu meidän typerästä, ehkä typerästä, kun vai hyvin cerebraalista huumorista, jota nämä mäntysuovalla pestyt karkeat tukat allaansa pitää. Siellä ne kypsyn ajatukset. Onko sulla jotain annettavaa vielä, Kari? Siis Karillahan on aina annettavaa, mutta ei tällä erää ja ei niinku Karia mahan täydeltä ja niin poispäin. Ja eiköhän me nyt vedetä sitten karitsa uuniin ja syödä vähän sen tässä, niin palataan. Kiitos teille kaikille. Hei hei.